Tervetuloa kaikki tähän random Minecraft Let's Playhin, mihin mun kaverittu pakotti mut. Älkää please huolehtiko tosta, mun puhelin fine, uskokaa pois. Se on todellakaan niin, että yhtäkkiä vaan mun puhelin sammuu, vaan sen takia mulla vaan 20%. Tää on niinku semmonen laturi, joka menee ihan surkeesti, mutta niin, tätä te halusitte. Le Minecraft Gaming. Onpa jännää. Ja niin, kertokaa sit seuraavassa videossa, onks nää äänet liian kovia tai hiljaisia. Tää on ärsyttävä. Kiitos. Oota, kyllähän tuon. Oota sekkaa. Noin. Hoitele vaan jotain ääniasioita, en paljon muuta. Ai niin, mä en tykkää tästä. Ei tarvita. Mä en halua roskaa mun Minecraftiin. Doggo! Doggo. Ja järkyttävän huono spawni. Joo. Kato kuka se on. Alberto. Anna sun villas. Ottaa siitä lammas. Lagap. Au. Where is Puppy? Circus cuscus only sighting very scary, very scary. Joo. Tavan tyhmää ja turhaa roskaa. Tää mun frame rate oli huono. Auto frame rate sattuu. Jo en jaksa etsiä kyllä. Ai niin. Te saatte vaikka kertoa, missä mä sitten läitän mun tällöni jonkin kylään, jos mä jossain kohtaa löydän sen. Tai sitten jossain muualla tai jotain semmoista. Mun mielestä aina tämmöset just seiniin kaiverretut beissit on siisteimpiä. Hashtag XPtä. Ja hashtag balls samaan aikaan. Mainaa se on. First me wine, then we craft. Oh yeah. Älä huolehdi tosta, se on todellakaan joku, joka tukehtuu sua taustassa. Hihihiha. Milloin tää loppuu? Ei niin, mä myöskin flexaan, että mulla on oikea Minecraft ja mä en oo köyhä, joka käyttää Minecraft edukationia.
En mä sanoisi, että kukaan muu olisi köyhä tai mitään sellaista. Eikä hukkunut zombi. Bam. Bap. Badabapum. Pow. Yeah. Tuo on hyvä. Tän ei vielä furra se. Hei. This is a crafting table. Pitäisikö tappaa tää? Chatti, ollaanko me kokattu? Joo, anna mun tuolla tappaa sut. Give me your meat. Se ei antanut mitään säälittävää. Rum. Apua. Chat. Mitä tuo musiikki on? Ai niin, toivottavasti mua ei copyright strikeata tästä. Oh my god, tää on niinku vanha chunky juttu, että tää on niin niinku uudenlaista verrattuna tuo, tai siis ilman näitä roskii tuolla lähtiällä, niin se on... Au! Muissa on niin paljon ruokaa. Apua, chat. Apua. Joo. Lämäs. Sä et nähnyt mitään. Okei, jatketaan. Mikä tuo? Koton vyö. 3 minaa enää. Apua! No tää etsin lammas nopeasti ennen kuin mä kuolen jonkin ihmeen skeletoniin ja sitten mä crash outtaan. Lagaa. Mulla ei yleensä lagaa. Tuo on ruma. Ruma lehmä. Vanhat lehmät, ne vanhat lehmäjutut oli parempi. Lagaa. Joo! Mä löysin luolan. Ui, tuo on syvä. Mua pelottaa enemmän sitten. Tää on... Ei kyllä täällä biomissa löydy mitään. Apua! Chat! Apua! Chat, onks mä kokattu? Tuota vois löytyy orea muuten. Ehkä vois laittaa basin jonnekin tänne, koska eikö villagerit on niin sellaisia tai en mä tiedä kun... Lava! Lava! Chicken! Tuma on kringe. Cock. Mutta mä näen ironia missään. Mä tarvin rautaa. Anna mulle vähän sitä FEtä. Okei, mutta anteeksi, missä minun Amazon Deliveryni on? Ai niin, toivottavasti tykkäätte 20 frame sekunti Minecraft Mobile Game. Koska mä en lopeta tekemään tää ihmeen pitäis Play Seriestä. Niin ajattelin tilata mun kanavaani jos haluat. Tämä ei ole kysymys. Okei, tää on taas se spawnipaikka lähellä siellä. Ja kohta on yö. Ja sit mä oon kuollut. Ja se on kivaa kun mä kuolen. Jos en mä löydä emmetti lammasta mistään. Onko lampaat mystisesti kadonneet Minecraftista?
kiskarit. Jos mä istun täällä, niin mä en varmaan kuole. Oh! Apua, mun pitää löytää jostain lammas. Eli lampaa, tulkaa tänne, mä annan teille jotain kuuliaa, jos te tuutte. What the shit, mä en halua zombeja. En todellakaan mene luola ilman mitään ironia. Tää on Bedrock Edition. Niin mä haluan. No seuraa mua. Äijä seuraa mua. Apua. Okei, apua. Apua. Au. Apua. Oh no, varmaan joku creeper. Fuck this shit, I'm out. Joo, tuo plääni ei onnistunut. Ei, mä en halua mennä jonkin how to play paskaan. Okei, me vietetään tällä koko loppuaika. Tai itse asiassa tehdään 500 joku masterplääni. Eli teet tätä, kunnes sä oot varmaan riittävän kaukana. No, mun pitää mainata. Ja niin, sori jos nää yhtäkkiä vaan loppuu, koska mä en pysty tehdä enempää kuin 20 minuutin videoita, kun mulla on tyhmä Google kuvatila-ongelma, kun se ei ikinä suostu toimia niin kuin mä haluun. Okei, tuo näytä siltä, että siellä olisi jotain. Mulla tarvii lampaan, se on kaikki. Mutta tietysti... Oh my god. Vois laittaa kyllä peaceful modin. Mutta siinä mä saisin jotain kritisoijia, joka sanoo, että ei, se on huijamista! Se et saa huijata! Just sillä tavoin. Joten en tee niin. Vaan jatka juoksemista, kunnes yö loppuu. Kipii. Mun lempipuuhani. Joo, kato. Onks tuo iglu? No, se ei oo iglu. Vai onks se? En halua kämplata. 99% kämplaamista lopettaa ennen kuin ne voittaa isosti. Apua. Toivottavasti mä en nää chicken jockey. En hyvin pahoillani tosta. Oh no, kohta mulla oh no, mä vihaan Bedrock Editionia niin hemmetisti. Apua! Ahaa, missä sit nuubi? Ihan surkee. Kato, mä en tarvi sänkyä, kun mä oon mies. Haha, en osunut sinne luolaan. Hihihihaa. Kato, mulla loppuu ruokaa ja sit mä joudun kuolemaan. Joo, mä jaksan enää joskata. Hei, oliks tuo? Chicken jockey! Joo. Mä edes pysty tehdä paljon mitään nyt. Tai... ottakaa sekka. Joten me ollaan back. Ja nytten mä todellakin afkasin yön ja en todellakaan tehnyt off-cam miningia peaceful modilta. Niin jatketaan juoksentelua. Hemmetti mun hankeri menee heti.
Joo, me ei puhuta siitä yöjutusta. Chicken! Joo. La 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 lava, chicken, Steve's lava chicken, yeah, stay there. Oh, mama said that now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Oh, papaya. Ja nytten, kun yö loppuu, niin täällä on sitten lammas. Kiva. 360. Okei. Onko hyvä paikka asua? Tai ehkä voisi löytää villagein. Village. Niinku fancy. Villakkeri. Joo. Freaky dog. Hello guys. Hello guys. In today's video, we are showing top 5 things scary hunkares. Numero 1. Scary, very scary alert. Numero 1. Tämä muistuttaa mua yhdestä siitä toisesta survista, minkä mä tein, joka oli ihan niinku superhyvä siidi ja semmoista kakkaa. Jätä. Joo, mitä täällä zombit tekee? Ai! Tuo ei ollut kovin kilttiä. Noin, kuolit niinku Mä haluan olla ton vieressä. Aika missä se on tossa? Nam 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 nam. Nam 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 nam. Yummy! Clutch! Oh. Tai on niinku niissä YouTube-shortseissa olevat luolat, jotka tiputtaa niinku the Netheriin. Apua! Oh no, this is very bad. Oh no, ei. Kuole. #balls. Varmaan juoksenellut vaan massiivisia ympyröitä. Enkä oo päässyt kovinkaan minne päin, tai heti mun spawnin takana oli yksi village. Jossa ei niinku parasta loottia, joka olisi päässyt jonkin ihmeen clickbait-videoita. The best seeds ever, plus very spooky blood furnace, Preston Place and jotain muuta. Black Sheep. Uskoisitteko, jos mä olisin värisokea? Niinku tuo on sininen, tuo on punainen tuolla. Okei, chat. Mä en oo löytää. Miksi mä sanon chat? Mä oon tyhmää. #balls. Okei, mikä olisi hyvä asutus? Tässä. Okei. Tästä tulee mun fancy talo. Fancy day one talo. Itse asiassa se on jo day 2. Katsotaan, onko mulla riittävästi dirttiä. #balls. Very fancy.
Mä en oo niinku ne muut hardcore YouTubettajat, jotka yrittää saada El Perfectionia ja pitää kuulemma saada 500 miljoonaa tuommoista ihmeen laitonta itemi. Ainoa laiton itemi mulla on ei vitsi. Niin kato, tässä on niin ruma. Pikku chestit tohon, pikku furnasset tohon. Laittaa kanan palaamaan! Hell yeah! Ja sitten vielä pikana tommonen. Ja vielä pikkuruinen sänky. Bread. Okei, tossa. Kiitos kun katsoitte. Heippa!